Tänään onkin vuorossa mielenkiintoinen kone, tämmönen hakkuriauto. Tähän laitetaan kuormamme ohjaus uusiksi ja samalla myöskin tuossa on 2 venttiiliä, niin mitä näitä lisätoimintoja, tukijalkoja ja muuta siinä on, niin molemmat laitetaan ohjausjärjestelmän uusiksi niihin. Syöttöpöydän laskua ja pyöritystä, suuttimien kääntöä. Mitä näitä nyt toimintoja tässä onkaan? Täällä näyttää hytin alla oleva tämä apuventtiili 5-lohkonen, jossa on se jo elämää nähnyt. Kaapelit on aika rapsakoita. Ja sitten hytin kyljessä tuolla on sitten se varsinainen kuorma ja venttiili. Näyttää Parkerin kahvat olevan täällä nämä alkuperäiset, ja kyllähän tämä on jo elämää nähnyt. Niin nämä nyt vaihdetaan uusiin kahvoihin. Ja tuo näyttö jää sitten käyttämättömäksi tuosta. Laitetaan uusi näyttö, kahvat vaihdetaan. Tällä kertaa käytetään Calderon kahvoja. Sekin onnistuu Usevoltin järjestämään ihan hyvin. Täällä on tämmönen lisäboksi kyljessä, jossa näyttää olevan näitä suuttimiohjauksia ja muuta. Hyvä purrikaapeli näyttää olevan tämä, niin se kyllä kestää aikaa ja öljyä ja auringonvaloa tuo kaapeli. Niin voi olla, että näihin ei välttämättä tarvitse koskea, että voi olla ihan fiksuakin pitää ne erossa ohjausjärjestelmästä. Jos ne on on-off-venttiileitä, niin siinä ei oikeastaan mitään hyötyä saada siitä, että niitä aletaan laittamaan ympäämään yhteen muun järjestelmän kanssa. Mutta muuten varsin mielenkiintoinen kone, että laitetaan piuhat kiinni ja kahvat vaihdetaan. Katsotaan taas, miten siinä käy. Miten lähtee kone toimimaan. Siellä näkyy suutinta ja tuo kuorma ja sitten niin. Että tämmöiseenkin sitä pystyy järjestelmään uusimaan ja siinä kone saa taas ihan uutta elämää. Joo. Onko hytin noustun tähän vasen oikein? Saahan sen kun naputtelee täältä. Laitetaan vasen oikein. Hytin pitäisi nousta. Oi! Ainakin on ärhäkkä. Sitten jos haluat noita liikkeitä säätää, niin tuosta näytöstä niin painat sitä sylinteriä, mitä haluat mennä säätää. Vaikka taittosylinteriä kun painat, niin se menee suoraan siihen. Noin. Niin tässä on nyt taiton säännöt. Ja nyt jos sä yrittäisit ohjata taittoa, niin tuossa on pystyssä tuo 0 mA palkki, joka liikkuisi vasemmalle ja oikealle puolelle. Näyttäen sitä sen hetkistä ohjausarvoa. Ja siinä nyt on niinku molempiin suuntiin samat säätimet, eli minimi- ja maksimisäädin. Siitä eka valitaan se säädin, mitä halutaan säätää painamalla sitä. Paina vaikka minimiä siitä. Noin. Ja nyt mistä tahansa oikealta tai vasemmalta puolelta kun painelet, vaikka sieltä ihan laidasta, naputtelet, niin se hyppii sinne päin. Tai pitkään painaen se tulee kerralla rullaa paljon. Ja nyt siellä on aika ärhäkkä miniminopeus, että varmasti lähtisi ainakin tohon suuntaan liikkeelle. Että tuo on varmasti liikaa. Muistaakseni jotain 14-16 noilla muille liikkeille laitoin. Taittoa en tosiaan vielä säätänyt. Nyt kun kahvaa liikuttaa, niin se näkyy tuossa näytölläkin, että se viivan sijainti lähtee liikkumaan tonne noin. Niin kuinka paljon siellä sen hetkinen ohjausarvo on, niin se näyttää sitä. Kuinka paljon vaikuttaa sitten, mitkä kierrokset on tuolla? No aivan varmasti vaikuttaa. Minimivirtoihin ei niinkään, mutta sitten kun teet monta toimintoa yhtä aikaa, niin jos öljy ei riitä kaikille liikkeille, niin totta kai se vaikuttaa ohjaustuntumaan. Et kyllä kannattaa melkein laittaa hyvät kierrokset. No systeemillä olisi ollut 1000 paikkeilla. Joo. Nyt siellä on 700 pelata. Joo. No sillä tavalla, että riittävästi tulee öljyä sit kun montaa liikettä tekee yhtä aikaa. Koska sit se on niinku hydrauliikan vastuulla se, että jos öljy ei riitä, niin mihinkä se menee. Niin se menee yleensä sinne, minne se helpoiten pääsee. Semmoista niinku kurjuudenjakotilannetta. No niin, tämä toinen suunta, kummankin suunnan pystyy. Joo, tästä yhdestä ikkunasta säädetään nämä molemmat suunnat. Vetää itseään päin, niin se menee tuota se eteen. Joo. Joo, ja nyt sehän on pistokkeet ja letkujen, jos ne laittaa ristiin, niin nuo vihreä ja punainen suunta vaihtaa suuntaansa. Sen takia niitä ei ole nimetty, että taitto sisään, taitto ulos. Kun ei me tiedä kumpi suunta on kumpi. Ne on vaan punainen ja vihreä. Ja sitten kun haluat jotain toista liikettä mennä säätämään, niin painat suljen nappulaa
Se kysyy, että asetuksia on muutettu, tallennetaanko muutokset? Kyllä. Niin nyt ne pysyy tallessa, vaikka virrat katkeisi. Voit ihan tuota kaukaakin painaa, niin tuota... Ja sitten vaan testaamalla. Se on tuommoista niinku testin ja yrityksen ja erehyksen kautta. Joo, niinhän se on. Sitten kun on joku kapula tuo kourassa, niin sitten se vasta tietää kokeilla. Nimenomaan. Ja sen takia näitä pystyy tästä helposti säätämään. Sitten siinä on tuossa alhaalla näkyy nuo kiihtyvyys- ja hidastuvuusramppi tuossa alalaudassa. Niin, ne on nyt niinku yhteiset molemmille suunnille. Kiihtyvyysramppi, mitä enemmän ramppia laittaa kiihtyvyyteen, niin sitä pehmeämmin se lähtee liikkeelle. Ja hidastuvuusramppi puolestaan sama asia sille niinku liikkeen pysähtymiselle. Mutta niihin laitoin nyt, tää nosto oli ainut johon mä laitoin ihan hatusta tommoset 0,4 sekuntia, että se pikkusen pehmentää tota noston liikettä. Mutta muille liikkeille mä en laittanut mitään, koska suotta minä sitä säädän, koska se on kuitenkin sinun kädessäsi. Moni ei laita niitä ollenkaan. Ja niin se yleisestikin ottaen voisi sanoa, että jos nuo minimi- ja maksimivirrat ei ole säädetty sillä niin kuin hyviksi ja sopiviksi, niin noilla rampeilla ei tee mitään, ne vain haittaa sitä käyttötuntumaa. 80% hyvästä käyttötuntumasta tehdään noilla minimi- ja maksimisäätimillä ja vasta viimeiset 20 pinnaa korkeintaan noilla rampeilla. Jos kuormaimen käyttötuntuma on huono ja ei oikein tiedä mistä se johtuu, niin todennäköisesti on liian suuret rampit. Kokeilemalla. Kokeilemalla. Joo, ja sitten jos varsinkin haluaa niin lähteä testaamaan mitä kaikki nuo muutokset vaikuttaa, niin heti ensimmäisenä rampit pois kokonaan, nolliin molemmat. Niin silloin se myötäilee sun kahvan asentoa sitten mahdollisimman nopeasti ja ärhäkkäästi. Nostolle laitoin sen takia pienet rampit, että se kuitenkin rytkyttää konetta eniten. Niistä rampeista on eniten hyötyä tuossa nostolla. Ja tallennetaanko muutokset? Kyllä. Sekin vaikuttaa, nimenomaan öljyjen lämpötila vaikuttaa siihen, kuinka nopeasti tuo venttiili reagoi. Ja myöskin maksimivirtauksiin, jos se on kurman tunteva systeemi. Mutta sen takia niitä pystyy näytöstä säätämään, että ajaessa sen pystyy hakemaan hyvät säädöt. Ja kyllä sitten kuitenkin kun venttiili, nuo niinku kelat on virtaohjattuja, niin sitä se ei tee, että lämmetessänsä se hidastuisi. Vaan se on lähinnä toisinpäin, että niinku hydrauliikan puolesta kun se lämpenee, niin öljy notkistuu, niin venttiilikin reagoi nopeammin. Näyttäisikö me täältä vähän paremmin, mitä tapahtuu? Nyt se liikkuu se kone. Tuossa muuten näkyy tuo luomin kyljessä tuo toinen venttiili, mitä aikaisemmin tuottanut. Aha, nytkin on. Joo. Yhteensä hetkinen 6 liikettä kuormaajalla ja 5-karainen venttiili oli tuo toinen, josta 4 karaa on nyt käytössä. 4 karaa eli tukijalkain levittäminen ja hytin nosto. Niin ne nyt on tuossa tehty. Tuo hakkuri eikä tätä kantaa, se on ihan on-offi venttiileille ja oma ohjausjärjestelmä tuolle hakkurille. Eli aikaisemmasta poiketen niin eipä koskettu hakkuriin. Päästiin aika helpolla tässä, mutta ei sekään mikään ongelma olisi, että siihen järjestelmään pystyy liittämään lisää noita liikkeitä sitä mukaan kun tarvitaan. Ja nyt on vaan sitten paljon säätämistä, että kuskille itsellensä sopivat säädöt saadaan voimaan. Pistäkää kanavaa tilaukseen ja kommenttia alle, jos mitä haluatte, enemmän samantyylisiä videoita vai erilaisia, mitä tulee vastaan. Moro!